Moikka ja tervetuloa Hotspotin pariin. Ja tänään mun viereen spoteille istunut on pastori Pike. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Miten menee? Hyvin menee. Ihana kuulla. Syksy ja kaikkea. Kyllä, tämä syksy on kyllä jotenkin kaunis. Oh, mä oon ihan samaa mieltä. Eiks niin? Jotenkin on. Kaunis syksy. Ja mun mielestä näin se voisi pysyä. Ei tarvi tulla lunta. Okei. Sä et ole niinku hiihtomiehi. Siis mä en ole hiihtomiehi. Kyllä mä dikkaan lumesta, mutta täällä on etelässä aina sen meininki, aina kun tulee lunta, niin se on räntää, niin parempi vaan, että se pysyy pois. No joo, tossa on kyllä. Tossa on ideaa. Mä liputan kyllä. Sulta on tullut uusi biisi hetki sitten ulos. Minkälaisen vastaanoton Samanainen on saanut ja mikä fiilis julkaisun jälkeen? Siis Samanainen on saanut todella hyvät palautteet. Siis mä oon oikeasti yllättynyt, että se on saanut niin hyvät palautteet ja... Ja se on niin kuin iskenut aika monen sydämeen tai sille niin kuin parisuhteeseen ja tiettyihin tilanteisiin. Niin kuin. Ja se on sitä, mitä mä haluan luoda. Mä haluan luoda ihmisille hyvä fiilis ja semmoinen varma fiilis. Sille niin kuin, jos ollaan jossain suhteessa tai ollaan jossain tai pidetään jostain kiinni, pidetään loppuun asti. Ja yritetään taistella tiettyyn pisteeseen asti. Ja jos ei onnistu, ei onnistu, mutta silleen kumminkin ilolla tehdä se päätös ja hyvällä fiiliksellä, niin ei tule mitään vanhoja. Tiedätkö, ongelmia tai kaunoja siitä. Joo. Sä oot kertonut, että tää biisi eritote oli sulle aika tärkeä, ja sä kerroit, että sä oot päässyt ilmaisemaan itsestäsi vähän niinku uutta, myös niinku uutta puolta tämän biisin myötä. Kerro vähän, miten Samanainen kappale syntyi? Samanainen kappale syntyi siitä, että mä oon kattonut vierestä aika paljon niinku mun kavereita, suhteet ja niinku mun oma suhde ja sitten, mun vanhempia suhteet, niillä on pysynyt se sama nainen siinä koko ajan vieressä. Ihan mitä ongelmia on tullut, ne on selvitellyt, riidellyt ja silti pysynyt siinä. Sitten kun mä oon kuunnellut jotain biisejä, niin kuin tommosia herkkiä biisejä, niin puhutaan niin paljon aika paljon erosta tai silleen. Niin kuin, sitten mä oon silleen, ei, mä haluan muuttaa tämän jutun. Et mä haluan sillä tavalla, että pysytään yhdessä eikä mietitään heti, mitä eroa, tiedätkö. Että koitetaan pysyä. Niin kuin, ja se kuuluu meidän kulttuuri. Se on niin kuin vahva Afrika-kulttuuri, että ollaan oikeasti loppuun asti. Joo, ja ehkä vähän on, toi deittailukulttuurikin on nykyään vähän silleen tindereitten ja muuten myötä mennyt ehkä vähän siihen kertakäyttöisempään ja aika helposti, joo. Aika kovat kriteerit on ihmisillä. Ja... Nimenomaan, ja sit se on joskus loukannut aika paljon ihmisiä, tai ihmiset ei pysty enää ottaa niin vakavasti, tiedätkö, kaikki deitit tai tommoset, niin kuin, että pelätään aika paljon heti eroa tai pelätään aika paljon sitä. Tai ei ole niin itse varmaan siinä suhteessa silleen, että pelkää heti, että joo, suhteessa okei, pari kuukautta on mennyt, okei, vitsi, tässä varmaan voi tapahtua mitä vaan. Vaan silleen mennään, niin kuin, että silloin kun puhutaan, niin sovitaan. Tai silleen, niin kuin, jos ollaan menossa eteenpäin, niin koitetaan. Just näin. Eikä mietitä heti, hei, tämä voi olla päättyä kahden kuukauden päästä, vai ei mene silleen niin kuin rakkauden fiiliksen. No nyt kun puhutaan tästä rakkaudesta, niin otetaan tähän semmoinen pieni Pastori Piken rakkauskorner. Ja totta, kerro meille, varsinkin sinkut ja ehkä just tälleen uudessa parisuhteessa olevat, niin mistä sen sitten tietää, että kun tulee sellainen kiipperi vastaan, että tämän kanssa pitäisi niin kuin kyllä oikeasti yrittää mennä niiden pelkojen yli, niin minkä sun mielestä, mitä ne on ne sellaiset fiilikset, että mitä pitää löytyä, että kannattaa lähteä oikeasti kokeilemaan? No siis mä en ole mikä lemmentohtori todella. Etkö? En ole, on mä oon G. Mä en ole, toi on mun juttu, mä haluan vaan tuoda hyvä fiiliksen, mutta siis mä en tiedä, mutta se on vaan silleen mun mielestä ainakin, ei tarvi, älä ajattele paljon, kun sä oot siinä suhteessa. Älä ajattele ainakaan liikaa. Vaan go with the flow, mun mielestä. Mm. Jos sulla on oikeasti semmoinen tunne, että ei onnistu, silloin tee se stoppi aika nopeasti. Ja sitten jatka taas matkaa. Just näin. Mutta se on, kukin niin kuin mun mielestä omalla tavalla tulkitsee sen ja näkee se juttu, niin mä voin kenenkään puolesta rupea puhua tai kertomaan, mitä neuvoja on. Mutta mut sä oot vähän sitä mieltä, että pelkoi kohti. Kuitenkin tavallaan, että ei heti ensimmäisessä mutkassa, niin kun tulee vähän rupeaa jännittää. Niin joo, siinä mä oonhan samaa mieltä, että ei heti ensimmäisenä mutkana. Aina, ja muistetaan aina se, että jos ei tule ongelmia parisuhteessa, niin se ei ole mun mielestä hyvä asia. Että mun mielestä se vahvistaa, jos tulee ongelmia, niin sä pääset tutustumaan siihen tyyppiin paremmin. Kyllä, mä oon niin samaa mieltä. Mikä ihana rakkauskorner meillä on täällä. Mä Pike on posi, se on vaan se juttu. Tässä on ehkä tässä sama nainen biisissä on vähän sellaista niin kuin pehmeämpää Pastori Pikeä, vähän pehmeämpää soundia. Onko sulta tulossa lisää tämän tyyppistä musaa vai? Siis en mä halua mielellään paljastaa mitä on tulossa, mutta
musta tuntuu, mä oon alkanut löytää se, mitä mä haluan oikeasti kertoa ihmisille. Ja se näkee sitten. Just niin, se jää nähtäväksi. Jää nähtäväksi. Kerro vielä, mitä muuta sun syksyy? Sä olet, että ihana syksy, sä et odota lunta. Tuleeko vielä uutta musaa ennen joulua? Siis musaa tulee ainakin. Näin mä uskon ja näin mä haluan ja mä tiedän, että tulee. Se, mitä tehtiin biisileirin, niin sieltä kyllä syntyi todella hyviä biisejä. Että odota innolla, että mä pääsin jakamaan niitä. Mahtavaa, can't wait. Yes. Mutta sitä ennen kuin kuullaan mitään uutta musaa, niin nyt me kuullaan sama nainen Pastori Pike esittämänä. Pysykää kanavalla. Let's go. Mennään yhdessä läpi kaiken, vaiheen valoisan ja vaikeen. Vierelläni sama nainen ja sydän lyö pom pom pom. Haluun sun kanssas kokea kaiken. Kerro niille. Viereltäs aina herään. Aha. Molemmil tunne samanlainen ja sydän lyö pom pom pom. Mä en oo mikä pelimies, vaikka joskus teki mieli pelaa. Et seli seli mies, haluun puhua suoraan kun me jutellaan. Onks tää vaan unta vai? Oot sä siin aamulla enää? Sovitaan kaikki illalla ennen kuin nukkumaan mennään, jos se vaik herää. Mut en mietitä sellaista, vaan aamulla kun me syödään aamupalaa. Sanon sulle rakas ja halan ja toivon et duunista aikasin palaat. Kun mulla on sua ikävä aina ja vaikeina päivinä mietin sua. Tanssi mun kanssani auringon lasku sun läheksi sydämeen liekin tuo. Mennään yhdessä läpi kaiken, vaiheen valoisan ja vaikeen. Vierelläni sama nainen ja sydän lyö pom pom pom. Haluun sun kanssas kokea kaiken, viereltäs aina herään. Molemmil tunne samanlainen ja sydän lyö pom pom pom. Eikä mankaa tarvi pelkää, molemmat tietää missä mennään. Vierelläni sama nainen ja sydän lyö pom pom pom. Jos on aitoa niin se kestää, molemmat tietää missä mennään. Vierelläni sama nainen ja sydän lyö pom pom pom. Sä katot mua hyväksyvästi, vaik muiden silmissä en ollu kai mitään. Mä olin vaan rikkinäinen, mut sun hymy mut edelleen hengissä pitää. Oot niinku pilvet on taivas, kun mun päässä on tuulinen sää. Jos jostain on varma, niin parempaa paikka en mistään tuu löytää. Mä pidän sun puolias, huolehdin ettei oo huolia. Kannan sun kynnyksen yli ja otan sun syliin, jos ei löydy tuolia. On kiitollinen, että sain sut, kun mä tarvin vain sut. Haluun et katotaan auringonlaskuun ja silloin kun jalat ei tanssi taivu. Mennään yhdessä läpi kaiken, vaiheen valoisan ja vaikeen. Vierelläni sama nainen ja sydän lyö pom pom pom. Haluun sun kanssas kokee kaiken, viereltäs aina herään. Molemmil tunne samanlainen ja sydän lyö pom pom. Hei hei! Eikä mankaa tarvi pelkää, molemmat tietää missä mennään. Vierelläni sama nainen ja sydän lyö pom pom pom. Jos on aito, niin se kestää. Molemmat tietää, missä mennään. Kerro niille niklu! Mä pidän sun puolias, huolehdin ettei oo huolia. Vierelläni sama nainen ja sydän lyö pom pom. On kiitollinen, että sain sut, kun mä tarvin vain sut. Vierelläni sama nainen ja sydän lyö pom pom pom. Pum, pum, pum. Pastori Pike, sama nainen, kaikissa suoratoistopalveluissa. Käykää ottaa haltuun! Let's go!